Testataan, miltä maistuu Nipsun Muumilaakson tarinoista. Ainekset 1-2 annosta, 1 appelsiini tai 1,5 desilitraa valmista appelsiinimehua, puoli mangoa tai 1 banaani, 1 desilitraa mansikoita tai vadelmia, tuoreita tai pakastettuja, 1 teelusikka hunajaa. Nipsu herkuttelee mielellään. Hieman vettä tai kivennäisvettä, jos haluat mehusta juoksevampaa. Valmistusohje. Kuori appelsiini ja paloittele se tehosekoittimeen. Kuori ja pilko mango tai banaani. Lisää joukkoon. Lisää marjat ja tee lusikallinen hunajaa. Surauta ainekset tasaiseksi mehuksi tai paksuksi smoothie-tyyppiseksi juomaksi. Kaada kauniiseen lasiin ja koristele halutessasi marjoilla tai hedelmäsiivulla. Kokeillaan! Aika hassu maku. Mut oikeesti, se maistui hassulta. Mut musta se on vaan makuasia. Jos käytit reseptiä, kertokaa mielipide kommenteissa.